Vihdoin teen saunan sen, kaunis järvi pohjoinen, tunnen sen. Iltasan settivalon, silta auringonlasku ivalon, päässä sen charmitunturin, pitkä järvi Inarin. Seisoo siellä ryhmä kiusan kohteiden, kauniit katseet kasvojen, valkopäiden rivit vaivaiskoivujen. Nousee suuri finni pois tunturin, vierellä kulkee aivan aisti Aivi Kaldon. Kautta niin monien teiden ja jokien, tekee mutka tunturin, niin monta kertaa ympäri aivan se.